Oikein hyvää iltaa ihmiset, hyvää sunnuntaipäivää. Mä olen tässä tulossa Savitaipaleelle Mikkelin suunnasta. Tässä nyt on vieressä ABC:n kylmä asema, siinä olisi ravintolatilojakin vapaana, jos ketä kiinnostaa. Mutta ajattelin tehdä tämmöisen pienen klipin, kuinka hieno on tulla Savitaipaleelle. Siitä kohta tarkemmin. Tässähän on ensinnä tämmöinen hieno Savitaipaleen portti. Tässä on kaksi tällaista paperikoneen kivirullaa. Mä en tiedä, miksi näitä sen kummemmin sanotaan. Tässä nämä on. Ja onhan Savitaipale paperipitäjä. Täältä on paljon puuta viety ja puuta menee edelleenkin. No joo, mutta se juttu, mikä tässä niin kuin on niin hienoa kuin vaan voi olla, se on se, että tämän päivän ihmisillä sympaattinen hermosto on sellaisessa pingotustilassa, että monella se ei koskaan se parasympaattinen sitä saa jännityksestä pois, ja kortisolit on korkealla vielä nukkumaan mennessä, tämä stressihormoni. Mutta meillä on siihen lääkeihmiset. Meillä on tosi hyvä lääke, nimittäin Savitaipale. Savitaipaleella on rauhallista, varsinkin juuri tämä hetki, tämmöinen marraskuun loppupuoli, niin tämähän on aivan uskomattoman hienoa aikaa täällä. Täällä hyvin vähän on enää ihmisiä liikenteessä. Nyt on ennätyksellisesti 3 autoa tässä pääkadulla tulossa vastaan. S-Markettikin taitaa olla vielä auki. Joo, kyllä se on auki. Hankkijan neovalot vielä kutsuvat. Tämä on 21 auki, koukataan sen puolelta. Tässä on meidän kyllä 4 latauspisteestä 2 tässä seinässä. Tuossa. Täällä on toinenkin kauppa, K-Market. Koukataan sen kautta, torin kautta. Se taitaa olla jo kiinni näin sunnuntaina tähän aikaan. Joo, kyllä se on. Tässä on tää toinen kauppa. Täällä on vähän tämmösiä valoja pimeyteen täällä torin varrella myös. Täällä alkaa pikkuhiljaa torin somistelut, suurin työ, eli havainnekuvat on saatu tehtyä. Tai ainakin siitä vaikuttaa, että se olisi suurin työ. Tässä on vielä paikallinen kuppila, se on auki. Sieltä saa vaikka iltaoluet, ken sellaista haluaa. Tässä keskustassa ei näy ristin sieluakaan. Nyt te ymmärrätte, kuinka hieno paikka tämä on. Tätä voi niin kuin suositella ihmisille, jotka on työn raskauttamia tai tosiaan stressaantuneita tai ahdistuneita. Niin aivan takuu varma, että täällä ainakin saa olla itsensä kanssa. Tutustua itseensä. Tässä on paloasema. Vanhuksiahan täällä on paljon ja niitä tuolla ambulanssilla, mikä tossakin juuri tullut ajosta, niin niitähän paljon kyyditään. Tuossa oikealla näkyy kunnan omistama kylpylä, siinä on 1 000 000 remontit alkamassa. Mahdollisesti tulee päivä kotipaikkoja ja mahdollisesti kunnan talon toimistot siihen sitten. Käydään katsomassa vielä. Voitaisiin käydä katsomassa Savitaipaleen ainoata
majoitusliikettä. Siellä tosin ei ole kyllä ...24 tunnin respapalveluita, mutta mä luulen, että sinne pystyisi jollain etukäteisvarauksella Olkkolahovista majottumaankin. En ole kyllä nähnyt mitään mainontaa tässä ihan viime aikoina, mutta kyllä se niin on. Tässä on edessä terveyskeskus, jonka päivät on pikkuhiljaa luettu. Toiminnat vähenee jatkuvasti. Ja tässä takana on uusi 60-paikkainen vanhusten palvelutalo, hyvinvointialue ja Attendo yhteinen. Se aloittaa toimintansa joulukuussa. Käymme kääntymässä hotelliravintola Olkkolan pihalenkki ajeta. Ping alue. Se kutsuu vieraita. Kutsuun ei oikein ole kovasti vastattu, mutta toivotaan jatkossa parempaa. Täällä on sellaiset töyssyt, että poistijältä. Tehty tommoset hidasteet. Joo, ei näytä olevan tuossa hotellikompleksissa yhtään valoa ikkunassa. Itse kartanon hotelli on saanut jouluvalot. Siinä se oikeastaan se koko saldo on nyt. Hurjalta tuntuu, että kuinka tässä löytyy kannattavuutta yrittäjälle. Kyllä se tulovirta pitäisi olla säännöllistä ja jatkuvaa, että se kannattaisi. Täällä on pieni pakkanen, lätäköt näyttää olla mennyt riitteeseen. Pimeydessä loistaa uusi padelkenttä. Siellä se on, jos sen tietää. Siellä yön haamut pelaa padelia. Ja tässä on tää hidaste. Tää on ihan hyvä tässä olemassa tää hidaste. Me ollaan pikkuhiljaa katsottu tää keskusta-alue. Mä ajan vielä tonne Vesitorninmäkeen kunnantalolle ja käännyn sitten tämmösen muutaman lenkin jälkeen kotiin ja pääpieluksille nukkumaan. Tässä kunnassa saa hyvin unen. Mä oon joskus 10 vuotta sitten tehnyt filminkin, sitä on katsottu tuhansia kertoja. YouTubesta löytyy tämmöisestä hiljaisuuden retriitistä. Ja mä silloin jo sanoin, että Savitaipaleelle se kruunu hyvin sopisi. Joko asetettuna tai sitten, että joku sen asettaa ja nyt näyttää, että pikkuhiljaa se joku asettaa. Tää pitäisi vaan voimavaraksi ihmiset kääntää tää hiljaisuus. Ei täällä kuollutta ole. On hiiriä, myyriä ja ihmisiäkin. Kaksi ihmistä ilta kävelyllä.
kiva. Tässä on oikealla puolella kirkko. Jos ihmiset ajattelitte, että tällä klipillä on kovasti suhinaa ja tekemisen meininkiä, niin se olkoon mielikuvituksessa. Nimittäin sitä tällä klipillä ei lähdetty hakemaankaan, vaan tällä klipillä lähdettiin katsomaan hiljaisuutta, katsomaan kuinka hieno paikka tämä Savitaipale on. Täällä on ihmisen hyvä olla. Täällä ei ole paljon häiriötekijöitä, ei minkäänlaista meteliä. Käydään tuolla kunnantalon pihalla kääntymässä. Eli tässä on kunnantalon parakkiosa edessä ja sitten siihen on liitetty tämmöinen vanha päiväkotirakennus. Ihan fiksu ajatus. Joku sanoi kunnanvaltuustossa, taisi olla Vuorinen, että kunnantalo vaihtaa paikkakuntaa niin kuin sirkus tai paikkaa. No niinhän se vähän on, mutta kyllä tämä on ollut ihan hyvä ratkaisu. Ja ihan alkuun joskus sanoinkin, että kunnan kannattaisi sinne suvantoon pikkuhiljaa sitten mennä, jos se kerta ostetaan, ja siltä se nyt näyttää. Mutta kiitos, että katselitte.